Terveiset Vantaalta. Ja morjestus myös nettikatselijoille. Itse katselin aamupäivällä tuon tupakka-homman ja oli paljon mielenkiintoisia luentoja sieltä. Kiitos Pialle ja Jaanalle hyvistä esityksistä. Aika hurjalta näytti tuo uuden alkoholilain valmistelu, että sen mukaan niin kuin saatavuus lisääntyisi ja hinta alenisi ja kulutus kasvasi ja sitä myötä päihdehaitat, että aika hurjalta näyttää, että töitä ainakin päihdetyöntekijöille varmasti riittää. Kyllä itse sain tuon aiheeksi niin kuin päihteet puheeksi palveluissa, eli päihteitä on niin kuin alkoholi ja tupakka ja huumeet lähinnä, ja alkoholi on ollut keskiössä täällä meillä nyt, ja nuo palvelua ymmärrän, Jana kertokin mitä palvelut, ja ymmärrän, että niin kuin ehkäisevässä mielessä olisi niin kuin hyvä ottaa puheeksi niin kuin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, eli jo tuolta neuvolasta peruskoulusta lähtien niin kuin systemaattisesti, sit kun tulee alkoholiriippuvuus ja haitallinen käyttö, niin on vaikea hoitaa ongelmia. Että lähinnä iltapäivä on pitkällä, toivottavasti jaksetaan vielä tämä puoli tuntia vetää, mutta sen ehkä, niin kuin, jonka toivon, että niin kuin muistetaan se, että niin kuin otettaisiin päihteet puheeksi niin mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, että vaikkei niin kuin ongelma näy päälle päinkään, että opiskelijoissa muissa se terveysasemalla saattaa tarkoittaa sitä, että joku tulee tai yksityinen lääkäri vastaanotto, joku liituraita puku päällä ja kavalattisalkku mukana, ettei se näy niin kuin päälle päin vielä kuin ihan loppuvaiheessa sitten. Tosiaan tuo päihdetyön kokemusasiantuntija oma niin kuin tavallaan työnimi, että niin kuin uskon, että itse kuulin kokemusasiantuntija sana ensimmäisen kerran vuonna 2011. Eli tuohon niin kuin pistin ihan sen takia, että niin kuin tarkoittaa sitä, että on omakohtainen kokemus päihdesairaudesta. Koen, että alkoholiriippuvuus ja alkoholismi on sairaus muiden joukossa. Ja kokemus myös toipumisesta ja kuntoutumisesta ja erilaisten päihdepalvelujen käyttämisestä. Ja sitten mikä tärkeä palikka eli käsityksenne mukaan on se, että niin kuin omaiset ja läheiset on aika tärkeä osa niin kuin sairaanhoitoa, olipa sitten alkoholiongelma tai joku muu sairaus, niin myös he voi olla sitten kokemusasiantuntijana omalla sektorillaan. Eli esimerkiksi tuolla nykyisessä työssä niin Vantaan terveysasemalla, missä autan päihdeolemista kärsiä ja heidän läheisiä, niin koin jopa niin kuin semmoista aika kovaa neuvottamatta, jos tulee niin kuin aviopuoliso kysymään apua niin kuin vaimonsa tai miehensä alkoholiongelmaan tai lapsensa päihdeongelmaan, niin kun ei ole sitä omaiskokemusta, niin omalla tavallaan ei osaa niin kuin täysin niin kuin asennoitua siihen hommaan. Ja sitten tärkeä pointti on tuo myös koulutus, eli itse kävin semmoisen 8 kuukauden mittaisen koulutuksen tähän tehtävään, että vaikka on niin kuin toipunut päihteistä, niin se on se tärkein omakohtainen kokemus tuohon vertaistuen antamiseen, mutta siinä koulutuksessa lähinnä oli niin kuin päihde- ja mielenterveystyön asiantuntijat niin kuin kertomassa luentoja, niin oppi niin kuin muistakin sairauksista paljon sitten, mitkä omalla tavalla antoi niin kuin perspektiivisiä siihen oman niin kuin alkoholismin ymmärtämiseen. Ja sitten mikä tärkeintä, että vaikka minkälainen koulutus, että olipa sitten lääkäri tai psykiatri tai kokemusasiantuntija, että on niin kuin ihminen ihmiselle, eli sopiva siihen tehtävään, että vaikka olisi rinnassa minkälainen niin kuin titteli, niin ei se aina takaa sitä niin kuin homman sujuvuutta. Ja sitten tuossa näinhän jää vissiin nämä esitykset, jää sitten tuonne nettiin, niin tuossa on kokemusasiantuntijat.fi, se on aika tuore yhdistys, niin siellä on tietoa tästä kokemusasiantuntijatoiminnasta. Oma tausta sen verran kerron, että mulla on niin kuin alkoholi ja tupakkariippuvuus takana. 2008 otin niin kuin, tuli vielä 2 semmoista viikon parin juomaputkia. Ja tupakan polto lopetin niin kuin vuoden sen jälkeen, pitkälliseen monien epäonnistumisten jälkeen. Ja sitten oman kokemuksen lisäksi niin kuin koen, että on niin kuin tärkeää niin kuin lisäarvoa tuolle työlle, niin saanut tuosta Vantaan terveysasemilta. Että ensinnäkin Vantaan kaupungin päättäjille haluan niin kuin lähettää kiitokset, että ottivat tämmöisen vertaistukipalvelun niin kuin pilottihankkeena toimintaan. Tämä pilottihanke oli Korson terveysasemalla 2012-2014, eli kokeiltiin, että mitenkä vertaistuki auttaa terveysaseman päihdeongelmista kärsiviä asiakkaita ja läheisiä.
ja kokemukset siitä oli suhteellisen hyvät tuota, ja viime vuonna olin seuran kautta palkattuna 3 päivänä viikossa 3 eri terveysasemalla. Vantaalla on 7 eri terveysasemaa, niin tänä vuonna sitten olen niin kuin Vantaan kaupunkipalkkas niin kuin työntekijäksi ja olen 3 terveysasemalla edelleen ottamassa asiakkaita vastaan. Että. Ja toi toiminta on niin kuin levinnyt muuallakin, että Helsingissä on tällä hetkellä ja Sipossa ja Järvenpäässä, ainakin tässä lähistöllä ja uskon, että tuo vertaistuen arvostus tulee niin kuin nousemaan kyllä päihdeongelmaisten hoidossa. Tällä hetkellä on käynyt yli 350 asiakasta ja asiakaskäyntiä semmoinen reilut 800 takana. Että koen, että lääkärit ja hoitajatkin on aika hyviä kokemusasiantuntijoita päihdeongelmista kärsivien auttamistyössä, koska heillä on se saa asiakastyön kautta sitä kokemusta, vaikka ei omakohtaista kokemusta olisikaan. Ja tuo teema oli niin kuin päihteet puheeksi ajoissa, niin mietin tuossa, että milloin on ensimmäisen kerran itsellä niin kuin otettu päihteet puheeksi ja niin kuin virallisissa palveluissa. Ja mulla oli ensimmäinen kerta vuonna 1983, niin kun olin työpaikkahaastattelussa ja se on tuo niin kuin vaismanpuoleinen kuva, niin siinä kesken haastattelun niin kuin työnottaja kysyy, että niin kuin, että miten se alkoholin käyttö. Mä oikein niin hätkähdin, että kukaan ei ole aikaisemmin kysynyt, vaikka silloin oli jo niin kuin lievä rattijuopumus oli takana siinä tuota, ja sitten oli ihmissuhteet oli kärsinyt ja prokulipäiviä tullut töistä ja niin poispäin, mutta tavallaan se niin kuin mietiskelin tuota omaa niin kuin tilannetta, että ei siihen aikaan ainakaan riittävästi otettu puheeksi päihteitä. Toivon mukaan asia on parantunut. Eli päihdesairaus ei tosiaan näe ulospäin ennen kuin sitten sairauden loppuvaiheessa. Mä oon tosi kiitollinen tuosta toisesta kuvasta oikein puolimainen. Se oli pahimmillaan niin kuin mulle tuli noita delirium-kohtauksia, eli näitä juoppohulluuskohtauksia, niin yksi kaveri sitten toi niin kuin viinapulloa siihen, niin ne oli kamera mukana ja otti tuon, niin kuin se on tavallaan niin kuin semmoinen esimerkki sen sairauden vakavuudesta sitten, että palautuu mieleen että niin kuin ollaan tekemisissä kuoleman vakavan sairauden kanssa. Eli korostan edelleen tuo, että niin kuin ajoissa otettaisiin niin kuin puheeksi palveluissa ja nimenomaan ennaltaehkäisyn kannalta, että silloin on helpompi hoitaa. Ja sitten kun riittävän usein otetaan puheeksi, niin saattaa olla, että jossain vaiheessa se asiakkaallakin on niin kuin halu muuttaa elämäntapaansa, että niin kuin se todennäköisyys kasvaa, että niin kuin lähtee apuliikenteeseen. Ja sitten sekä ei oikeastaan auta mitään jos niin kuin otetaan puheeksi, vaan tota, niin jos ei ole niin kuin, tavallaan niin kuin kokisin, että olisi niin kuin kouluissa ja terveysasemilla niin kuin selkeät toimintaohjeet, että miten toimitaan sitten, jos havaitaan, että asiakkaalla on päihdeongelma, että uskoisin, että ei niin kuin kaikki välttämättä niin kuin koetaan niin kuin tiettyä neuvottomuuttakin jossain paikoissa. Ja asiakastilanteessa sitten ihminen ihmiselle, että kohtelee toista niin kuin toivoisi itseään kohdeltavaa. Ja itse kun menin tuonne terveysasemalle töihin auttamaan päihdeongelmista kärsiviä, niin ehkä niin kuin tärkein homma itsellä oli niin kuin opetella kuuntelemaan asiakasta, ettei lähtenyt niin kuin selittämään niin kuin omaa kokemusta, että miten itse on toipunut, vaan maltoi kuunnella asiakasta, että niin kuin mikä hänen tilanteensa on ja sitten mikä hänen niin kuin oma tavoite on. Mulle oli niin kuin ainut vaihtoehto niin kuin täys raittius, mutta arvostan yhtä paljon semmoisia tavoitteita, että jos jo 10 pulloa kaljaa, niin vähentää 5 pulloon ja niin poispäin, että niin kuin kunnioitan jokaisen asiakkaan niin kuin itsemääräämisoikeutta. Ja uskon, että tänä päivänä niin kuin päihteistä voi kysyä yhtä luonnollisesti kuin ruokailutottumuksista, että ei siitä kukaan loukkaannut enää. Ja sitten siinä asiakastilanteessa jotenkin tuo intuitio sanana, kuka se mitenkin käsittää, niin se on niin kuin aika tärkeä siinä lyhyessä tapaamisessa, että minkälainen tunne tulee, että onko asiakas rehellinen siinä tilanteessa ja mikä hänen oma rehellinen tavoite on ja sitten niin kuin mikä olisi niin kuin parhain tapa niin kuin auttaa häntä. Eli siinä tilanteessahan tulee niin kuin, siinä oikeastaan objektiivista tietoa, esimerkiksi verikokeet, joissa on otettu, niin näkee että niin kuin, taikka promillemittarit kertoo tarkat lukeet, mutta tuo intuitio nimenomaan liittyy siihen subjektiiviseen tietoon, että niin kuin,
minkälainen vaikutelma siitä tilanteesta tulee. Ja koen, että kun autetaan päihdeongelmasta kärsivää, niin siinä on niin kuin neljä tavallaan semmoista osatekijää, eli ammattilaiset, eli lääkärit ja hoitajat, sitten niin vertaistuki on toinen tärkeä tekijä, mitä itse edustan, sitten läheiset on kolmas tärkeä, ja kaikista tärkein on sitten asiakas itse, eli omasta toipumista koen sillä viisi, että ennen kuin syntyy itselle niin kuin semmoinen vilpitön halu niin kuin toipumiseen, niin oikeastaan selitti kuka hyvän, mitä hyvänsä, niin ei sitä niin kuin lähtenyt vielä niin kuin työstämään sitä asiaa, että täytyy olla asiakkaalla niin kuin semmoinen vilpitön oma halu muutokseen, ja mini-interventiot siinäkin tärkeitä, että se niin kuin halu voi pikkuhiljaa sitten, että mikään puheeksi ottaa ei ole tärkeä vaikka, tai turha anteeksi, niin vaikka se saattaa tuntua, että se johda mihinkään, mutta sinne pääkoppaan saattaa jäädä itämään jotain ajatuksia. Ja sitten tuo empaattisuus kuuluu jokaiseen asiakastapaamiseen, että on niin kuin ihminen ihmisille, mutta ehkä ettei niin kuin voivottele, että kylläpä sinä joudut liikaa vaan, että niin kuin pystyä sitten rakentamaan semmoisen realistisen toipumisohjelman ja auttamistavan sitten niin tämän päihdehelvetin yli niin kuin jokaiselle asiakkaalle ja yhteistyössä niin kuin asianomaisen kanssa ja sitten muiden auttajatahojen kanssa, että monesti se vaatii aikaa ja laajaa yhteistyötä. Huomautin sen oikeastaan tuon netistä otin tuon, että niin kuin monesti niin kuin hoitajatkin epäilee sitä, että uskaltaako ottaa päihteet puheeksi. Eli en nyt näe, mutta Leena Alho tuo Itä-Suomen yliopistossa tuo tutkimus, minkä netistä katsoi, niin siinä oli kysytty 75 terveysasema ja sosiaaliaseman asiakkailta. Ja tuossa nuo kysymykset, niin kuin pallukoilla, niin toinen pallukka, niin osana terveydenhoitajana lääkäri tai hoitaja voi vapaasti kysyä, kuinka paljon käytö alkoholia, niin siihen 97% vastasi myöntävästi, eli lähes kaikki. Ja sitten jos lääkäri ja hoitaja kysyy minulta, kuinka paljon käytö alkoholia, niin antaisin rehellisen vastauksen. Niin siinä oli samaa mieltä niin kuin 3/4. Ja tuo rehellisyys ehkä on semmoinen asia sitten, että jos omalta kohdalta niin juteltiin äsken siitä, että mikä on, niin kuin, antaako asiakas rehellisen vastauksen, niin omassa toipumisessani sanoisin, että alkuvaiheessa sitä niin kuin vähätteli, mutta sitten kun oli itselle syntynyt niin kuin vilpitön halu niin kuin toipua, niin sitten kertoi rehellisesti ne määrät. Ja sitten loppuvaiheessa, kun oli pelkotiloja ja deliriumeja ja muita, niin jo paljotteli, että olisi päässyt hoitoon, että minkin mä en kääntyisi sitten loppuvaiheessa. Ja nuo kysymykset niin kuin samaa rataa noudattelee, että niin kuin Vantaallakin tehtiin silloin, kun alkoi tämä pilottihanke, niin terveysasemilla tutkimus, ja nämä niin kuin korreloi sitä aika hyvin että niin kuin asiakkaat tykkää, jos kysyy niin kuin päihteistä. Paljonkohan meillä on aikaa vielä? Joo. Elikkä toi niin kuin tuo asennoituminen niin kuin päihde- ja mielenterveysongelmaisiin, niin sitä on niin kuin aika paljon pohtinut, että uskon, että niin kuin osalla niin kuin terveyspalveluiden ja muiden palvelujen henkilökunnasta saattaa olla semmoinen vähän kielteinen käsitys alkoholiongelmaisiin, mielenterveysongelmaisiin. Itse niin kuin pohtinut sitä, että johtuisiko siitä, että niin kuin saattaa niin kuin muutamat asiakkaat niin kuin tehdä sen kuva, että jos siellä niin kuin potkitaan niin kuin laseja rikki ja tullaan oksennus suupielissä, että niin kuin yleistetään sitten, mutta en tiedä, mutta tämmöisiä ajatuksia on tullut. Että mulla on ainakin niin kuin jokaista toimintaa. Esimerkiksi tuo, niin kuin tätä tilannetta, että tulin tänne puhumaan, niin mä voin ajatella, että niin kuin voi hitto, että taas piti lähteä tänne, että olisi voinut kivemminkin viettää aikaa, mutta niin kuin koen, että niin kuin täällä tapaa uusia ihmisiä ja niin kuin saa ehkä niin kuin ymmärrystä tuohon omaan työhön. Ja sama varmaan niin kuin hoitotyössä ja päihdeiden puheeksiotossa, että se niin kuin oma asenne, että ottaako päihteet puheeksi vai ei, niin ratkaisee aika paljon sitten. Ja sitä myötä lähtee se myönteinen kehä niin kuin liikenteeseen. Että aika paljon puhutaan, että onko asiakkaalla niin kuin toipumismotivaatiota, mutta yhtä hyvin voi kysyä, että onko auttajalla asenteet kohdallaan ja hoitomotivaatio. Ja alkoholismi, tuossa on esimerkinomaisesti, niin kuin voi ajatella, että negatiivisesti, että juopporetku ja taas se tulee ja ota itseäsi niskasta kiinni ja elää niin kuin muutkin ihmiset. Mutta myönteinen asenne sitten on se, että
ymmärtää niinku päihde alkoholiriippuvuuden ja muut päihderiippuvuudet niinku sairaudeksi. Sitten toinen pointti ehkä niinku jota pyrin viemään eteenpäin on se, että niinku vaikeastakin tilanteesta on niinku mahdollisuus toipua, että on itse siitä elävä esimerkki, että eka kerran menin katkolle vuonna 1994 ja viimeisen viinaryypyn otin 2008, eli se kesti 14 vuotta se oma toipuminen, että ymmärrän sen, että hoitajat ja lääkärit joskus niinku saattaa olla niinku hoitomotivaatio tosiaan koetuksella, että tekee mieli heittää pyyhekehää, mutta samalla viisihän se on niinku syövänkin kanssa, että syöpäkin voi uusiutua ja muut sairaudet. Että noinkin oikeastaan kertonut nuo niinku yhteistyökuviot. Ja tuo niin kuin mini-interventio, josta Jaana puheli, niin monesti niin kuin se on aika lyhyt tapaaminen, minkä niin kuin ihmisen kanssa viettää. Itse olen tuossa työssä, niin olen varannut uusille asiakkaille aikaa päihdetyön kokemusasian työssä niin kuin tunnin verran, mutta sekin on pieni aika, kun puhutaan niin kuin ihmiselämästä ja miten alkoholiriippuvuus esimerkiksi on kehittynyt. Ja aika tärkeä se, että niin kuin minkälainen mielikuva syntyy sen tunnin keskustelun aikana. Elikkä se perustuu niinku lähinnä koitin niinku itselle tavallaan selvittää tuossa, kun tein esitystä, mikä se intuitio oikein on, niin ehkäpä niinku työntekijä niinku se objektiivinen varma niinku tietovaranto, mikä itsellä on, se on semmoista raakaa tietoa, mikä tuolla päänupissa on, ja sitten oma toipumiskokemus on yksi tärkeä tekijä siinä, ja sitten omat havainnot niinku asiakkaista, mitkä syntyy keskustelun aikana, niin niistä kai se koostuu sitten, ja sen perusteella niin kuin ratkotaan, että mitä lähdetään tekemään. Ja tuohon niin kuin ehkä niin kuin viime aikoina on panostanut entistä enemmän, että niin kuin oppisi niin kuin määrättyjä juttuja. Ja olen huomannut itsekin, että niin kuin mulla on varmaan niin kuin rajoittavia uskomuksia, kansansanontaa, että kerran juoppu, aina juoppu, mikä elää varmaan vieläkin monen ajatusmallissa. Ja että niin kuin uskaltaisikin kyseenalaista omat tutut ajatusmallit, että niin kuin onko se todella näin. Ja voisi niin kuin ravistella itseään niin kuin uuteen toimintaan. Ja joo, siinäpä se oli toi. Ja tuonne mä haluan vielä sanoa, kun oli päihteet puheeksi palveluissa, niin tuolla A-klinikkasäätiöllä soittelin sinne verkkopalvelupäällikkö Pirkko Hakkaraiselle, niin tuossa niin kuin työyhteisölle tarjolla semmoinen otapuheeksi.fi. koulutus, eli ilmainen A-klinikkasäätiön nettikoulutus työntekijöille alkoholinkäytön puheeksioton tueksi. En tunne sitä sen enemmän, enkä lähde mainostamaan, mutta tämmöinen niin kuin mahdollisuus on, että niin kuin tukeekin on tarjolla, että jos niin kuin työyhteisö päättää tämmöisen itselleen ottaa, niin monille varmaan, jos ei itse käyttänyt päihteitä tai muuta, niin saattaa olla vähän semmoinen outo, että siitä saisi niin kuin helpotusta niin kuin päihdeasiakkaiden kohtaamiseen. Tuossa oikeastaan oli. Kiitos jo. Kiitoksia. Täällä on joitakin kommentteja ja joku. Pannaan nuo kommentit ensin sinne näkyviä. Otas nyt. Minkälainen on tavanomainen asiakkaan hoitoprosessi kokemusasiantuntijan kanssa? Että miten ne asiakkaat niin kuin ohjautuu tavallaan sinulle ja miten työ muiden ammattilaisten kanssa sitten jaetaan? Joo, eli miten niin kuin ohjautuu? Eli silloin Vantaan terveysasemalla oli se pilottihanke 2012-2014, niin silloin selvitettiin aika tarkkaan, mitä kautta niin kuin asiakkaat tuli. Ja silloin kävi satakunta asiakasta ja niin kuin 25% tuli karkeasti niin kuin lääkärien ohjaamana ja 50% hoitajien ohjaamana ja muut oli saanut tiedon sitten kaverilta tai mediasta. Eli he voi tulla ihan suoraankin ottaa yhteyttä. Kyllä. Eli toi niin kuin netin kautta voi kaikki vantaalaiset varata ajan taikka sitten puhelimella ja sitten kolmas mahdollisuus, että lääkärit ja hoitajat niin kuin varaa potilastietojärjestelmän kautta, voi varata vastaanotolla ajan sitten. No kuinka kauan tämmöinen hoitoprosessi kokemusasiantuntijan kanssa kestää? Kuinka usein sä esimerkiksi tapaat?
No viimeiset tilastot oli niin kuin tällä hetkellä semmoinen reilu 350 asiakasta käynyt, niin keskimäärin asiakas käy, oliko se 2,5 kertaa. Että jotkut on käynyt 10 kertaakin, että jos on retkahtanut välillä ja tullut uudestaan sitten. Että, mutta keskimäärin 2,5 kertaa sitä luokkaa. No minkälainen tunne sulla itse asiassa on? Onko ne kohtaamiset kokemusasiantuntijan ja päihdeongelmaisen kanssa hyvin erilaisia kuin terveydenhuollon ammattilaisen ja päihdeongelmaisen välillä? No enpä ei ole oikein kokemuksia. En muista oikein, minkälaista oli kohdata tuota niin. Ehkä jos mä ajattelen itse niin kuin omaa toipumisaikaa, niin kuin A-klinikalla jäänyt mieleen, että niin kuin jos oli semmoinen päihdetyöntekijä, joka oli suoraan tullut koulun penkiltä, niin ehkä silloin vähän niin kuin suoraan sanoen rupesi niin kuin hymyilyttämään ne niin kuin kysymykset ja niin poispäin. Mutta kyllähän niin kuin lääkärit ja hoitajatkin, jotka on tehnyt tätä työtä niin kuin pitkään, että heille on valtava kokemus sitä kautta muotoutunut ja arvostan suuresti ja voin välittää kiitokset kaikille lääkäreille ja hoitajille, jotka on niin kuin meikäläistä auttanut, että monia on tavannut tämän oman toipumisprosessin aikana. Että yhteistyössä. Olisiko yleisöstä vielä jotain kysymyksiä, kommentteja Hannulle? Jos ei, niin kiitämme kovasti ja onnea jatkotyöhönkin ja arvokasta työtä.